No niin. Jatketaan tästä eteenpäin taas Jumalan rauhaa ja Jumalan armoa meille kaikille. Ja kiitetään Jeesusta tästä edellisestä tilaisuudesta, että siellä oli meillä hyvä sana. Jumalan sana on saanut koskettaa ja livessäkin tuli tuossa, kun Taisto on äänittänyt suorana livenä, niin siellä on tullut ihmisiä uskoon ja siellä on ihmisiä uudistunut, siellä on ihmisiä tehnyt parannusta, että kaikki tämä on hyvää. Ja varmaan täällä meidän täällä sisälläkin on varmaan tapahtunut paljon hyvää. Joku on saanut kosketusta, joku on saanut parantumista, joku on saanut taas jälleen kohdata Jeesuksen uudella tavalla. Mutta aloitetaan tämäkin tilaisuus ihan Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ja mä luen tästä alussa heti Jumalan sanaa ennen kuin lähdetään liikkeelle. Ja nyt mä haluan pyytää hiljaisuutta ja kunnioitetaan tässä tilaisuudessa Jumalaa ja kaikki muut nyt unohdetaan tuonne ulkopuolelle ja nyt nostetaan katseemme kohti vuoria ja mistä apu tulee tänään sun luo, se tulee Jeesukselta. Ja tässä lukee näin tässä roomalaiskirje 13 ja siitä jakeet 11 ja 12. Täällä lukee näin, on aika herätä unesta. Ja vielä tiedättehän, että tämän ajan kohdan, että teidän on jo aika herätä unesta. Sillä pelastus on nyt meitä lähempänä kuin silloin, kun uskoon tulimme. Yö on pitkälle kulunut ja päivä on lähellä. Pankaamme sen tähden pois pimeyden teot ja pukeutukaamme päällemme valon varusteet. Tätä Jumala haluaa tänä päivänä meille, että me puemme päälle hengellisen sota-asun. Se on valkeuden varuste. Ja Jeesuksen veri on yksi sellainen, mikä on varuste. Niin kuin täällä edellisessä jo tuli, mitä Henkka saarnas, mikä voima Jeesuksen veressä. Ja Jumala haastaa kuitenkin meidät tähän aikaan, että tämä aikakausi on paha aikakausi, meidän tulee pukeutua uudella tavalla, kohdata Kristus, lähteä etsimään Jeesusta Kristusta uudella tavalla niin, että me pääsemme vastustamaan vihollisen kavalia juonia. Minkä takia? Sen takia, koska vihollinen on tullut tappamaan, ryöstämään ja tuhoamaan sinun elämä. Mutta Jumala on tullut sitä varten, että hän antaa yltäkylläisen elämän sinulle. Ja siihen Jumala sinua haastaa tänä päivänä, että kuuntelemaan elävää Jumalan sanaa, mitä täällä tänä päivänä tullaan julistamaan. Ja kunnia tulee yksin Jeesukselle Kristukselle kaikesta tästä, mitä täällä tapahtuu. Ja ollaan rukouksen hengessä ja mä uskon, että tänä iltana me saadaan kohdata Jeesuksen voima erinomaisella tavalla. Vielä voimakkaalla, kun mennään eteenpäin, niin vielä voimakkaammalla tavalla saadaan kohdata Jeesuksen voima. Ja nyt me kannetaan tässä rukousaiheita. Pyydän Mika veljen sieltä. Ole hyvä Mika. Ja sitten pyydän kanssa Jukan tänne rukoilemaan. Ole hyvä Jukka. Jukka on tuolta Ruotsin puolelta, niin se tulee sieltä edustamaan Tukholmaa vähän. Ole hyvä. Tässä on rukousaihe tämmöinen kuin rukouspyyntö pojan puolesta, uskovainen äiti. Sitten on rukouspyyntö yhden langeneen miehen puolesta, ei, että Jumala saisi kohdata uudelleen koko perhekunnan uskova sisar. Onko täällä nyt vielä lisää rukousaihe, niin voi nostaa käsiä. Pientä veliä saa muistaa ja käsiä nousee täällä. Henkka, mikä? Joo, se on Nurmijärven sairaalaan sitten jatkoksi. Joo, ja muistetaan Satuakin sitten samalla. No, Rippe, poikaa, Hellevi. No Jumala on nyt kuullut nämä rukousaiheet kaikki ja me nostetaan ne tässä näin Jumalan eteen. Ole hyvä Mika. Kiitos taivaallinen Isä tästä iltahetkestä. Kiitos, että saadaan olla Jeesus sinun nimessä koolla tänä iltana ja saadaan nostaa katseemme sinuun ja
ylös kohti vuoria, nähdä Herra sinun suuruutesi tänä iltana. Ja kiitos, että tässä nämä rukousaiheet, jotka tänne oli, on jätetty ja ketä tässä oli, niin, tai mitä tässä oli, niin kiitos, että näet tämän rukouspyynnön, jonka uskovainen äiti on pyytänyt pojan puolesta. Niin Herra Jeesus, sinä tunnet tämän äidin, joka poikansa puolesta pyytää. Kiitos, että näet tämän pojan tilanteen ja Herra, sinä hänet tunnet. Sinä et ole kaukana kenestäkään meistä ja me pyydetään sinun ilmestymistä tämän pojan kohdalle. Ja kiitos, että näet tämän miehen, joka, että Jumala saisi kohdata uudelleen. Kiitos Herra, että sinä et hylkää langennutta, etkä heitä pois ketään, vaan Herra, sinä armossasi uudelleen ja uudelleen vedät puoleen ja siunataan tätä miestä. Herra, kosketa häntä. Kiitos, että näet nämä muutkin rukousaiheet, Herra, mitä tässä oli ja nämä kädet, jotka kohotettiin merkiksi siitä, että on asia sinulle tuotu. Kiitos, että sinä huomioit, Herra. Jokaisen meistä sinä tunnet, Herra, meidät tarkasti ja tiedät meidän tilanteet. Nimessäsi Jeesus. Siunattu Jumala. Herra, me nostamme silmämme vuoria kohti, mistä meille tulee apu. Apu meille tulee Herralta, joka on taivaan ja maan. Halleluja. Me ylistämme ja kiitämme Jumalaa tänä iltana. Ja me kiitämme sinun valta suuruudesta, Jumalan pyhää. Herra, me rukoilemme sitä, että sinä lasket oikein rukouksen hengen jokaisen meidän yllämme. Ja me toivotamme isän, pojan ja pyhän hengen tervetulloiksi tähän iltarukoushetkeen. Ja kiitos taivaallinen isä, että pyhä henki, että sinä käyskentelet jokaiselle penkkiriville ja kohtaat jokaista täällä. Isä Jeesuksen nimessä. Halleluja. Kiitos, Herra, saamme kiittää, ylistää, kunnioittaa Isää, Poikaa ja Pyhää Henkeä, tuota kolmiyhteistä Jumalaa. Kiitos, taivaallinen Isä, että olet läsnä meidän kanssamme täällä. Ja jää meitä siunaamaan nimen Isään, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Halleluja. Kiitos, taivaallinen. Joo, me kiitämme, Isä, sinua tästä hetkestä, että saamme nostaa, Herra, jälleen katseemme kohti vuoria. Ja me tiedämme, että apu tulee ikiaikojen Jumalalta. Kiitos siitä, että sinä otat täyden hallina vallan tästäkin tilaisuudesta. Kiitos Herra, että sinä olet nähnyt nämä kädet, Herra, mikä nostettiin sinun puoleen. Kiitos Herra siitä, että sinä kuulit näitä rukousaiheita. Sinä kuulit Hellevin rukousaiheen näistä pojista. Hänellä on hätä. Kiitos, että sinä, Herra, ilmestyt näiden pojien kohdalla. Ennen kaikkea pelastajana, vapahtajana, syntien anteeksi antajana. Me kiitämme, Herra, kaikesta siitä, mitä sinä teet tänä päivänä. Sillä sinä teet ihmeitä vielä tänäkin päivänä. Abara sandevede gloria klaidevede se prai. Ja Herra, kiitos siitä, että sinä otat täyden hallinnan vallan. Sinä siunaat tämän tilaisuuden kokonaisuudessaan. Siunaa laulut, siunaa todistukset. Kiitos Herra, että sinun sanasi, minkä palvelijalle olet uskonut. Kiitos Herra, että se sana saa leikata. Se sana saa ehyttää. Se saa parantaa. Jeesuksen nimessä me julistamme veren voittoa tänä iltana. Kiitos Pyhä Henki siitä, mitä tuut tekemään. Sillä sinä olet ihmeitä tekevä Jumala. Me uskomme sinun ihmeisiin. Kiitos Isä siitä, että sinä annat profetallisen voitelun tänä iltana tähän tilaisuuden ylle. Avara sandiviri klaidivirisi laide. Kiitos, että sinä olet ilmestyksen Jumala. Sinä olet Jumala, joka tahdot ilmestyä omalle kansallesi, omalle seurakunnallesi. Kiitos Isä siitä, mitä tulet tekemään. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Aamen. Ja nyt jos, kiitos Herra vielä Kirsistä, että saamme kantaa hänet sinun kasvoisi eteen. Kiitos Herra, että sinä voit tehdä mahdottomuudesta mahdollisen. Kiitos, että saamme julistaa terveyden voimaa Kirstin elämän ylle. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos Herra, että voitto saatossa, hän saa siitä noussa. Sinun nimessäsi me julistamme voittoa Kirstin elämän ylle. Jeesuksen nimessä. Aamen. Allani, ole hyvä. Allani laulaa tässä kaksi laulua ja näiden laulujen välissä Allani varmaan sanookin sitten jotain. Ole hyvä. No niin, oli tosi kiva tulla tänne ja mä tulin Tampereelta, mä vaikutan siellä nykyään ja täällä on osaksi tamperilaisia vähän mukana, että tukee mua.
Onpa hankala juttu. Puhun Nossi jotakin sillä välin. Aha. Ei hyvä, saa. No joo, sitten kuitenkin vielä muistutan tuosta huomisesta tilaisuudesta sitten, että huomenna kello 11 täällä on sitten aamukokous, että kaikki on tervetulleita siihenkin tilaisuuteen sitten, että siellä on sitten jo Jani, joka johtaa. Jostain aivan salaa mä näin, sun sydämesi itkee. Jostain aivan salaa mä näin, nuo kyyneleet. Itket salaa vaikeroiden, kun sydän kannat huolta ihmiseen. Sä etkö jo näe, sulle taivaasta vastataan. Jostain aivan salaa mä näin sun kysymyksen suureen. Mä niihin ilman vastausta jäin, kun kuores piiloudun. Itket salaa vaikeroineen, kun sydän kärsi huolta ihmiseen. Sä etkö jo näe, sulle taivaasta vastataan. Jostain aivan salaa mä näin, kaipauksen suureen. Jostain aivan salaa mä näin mielen särkyneen. Kun liität kädet rukoukseen, niin taivas kuulee nyönnit sydämeen. Sä etkö jo näe, sulle taivasta vastataan. Sä etkö jo näe, sulle taivaasta valvotaan. Mä haluan siitä kertoa, että mulla menee nykyään tosi hyvin. Ja kerron teille semmoisen jutun, että miten mä pääsin luottamaan Jumalaa niin kuin enemmän. Mä olin Karpneekissa yksin ja niin kuin monet nyt täällä on tukholmalaisia paljon tietää. Ja mun pojalle tuli semmoinen lääkäristä yksi paperi. Mä avasin sen, katoin, niin siinä luki, että mun pojalla on kasvi. Ja mä itkin ja kävelin yötä myötä, että rakas Jumala, älä tee tätä hommaa mulle, että mulla lähtee ikuisuuteen tältä ajasta. Ja mä rukoilin ja menin tuonne omaan seurakuntaan Maifeen tuolla Tampereella. Kerroin tämän asian, niin arokkaan miten tuli seuraava lääkärin tarkastus. Niin kuin ikinä on sulla mitään. Mm. Että tämä on sitä, että jos niin kuin sanotaan, että luotetaan täydellisesti Jumalaan, ja eikä pelata mitään turhia rimoja yritetä kiinni, mihinkä me ei saada. Puhun Nossi taas välillä vähän. Tämä on pakko tehdä. Niin. No ei siinä mitään. Tuo, mitä kuultiin tuossa, että Jumala vastaa nopeankin ja joskus se vastaa vähän hitaammin, mutta aina Jumalalla on kuitenkin valvova silmä. Että se, mitä Allu tuossa kertoi, että omasta pojasta varmaan tuli hälle aika semmoisena pommina hälle itselle ja rupesi rukoilemaan ja kääntymään Jumalan puoleen. Mutta parempi on aina kääntyä hyvänä päivänä Jumalan puoleen, ennen kuin huonona päivänä. Tästä meidän pitää pitää kiinni, että nyt kun on vielä hyvät päivät, niin tartutaan kiinni siihen. Onko se saanut sen, tai puhunko mä vielä?
Mutta meillä on hyvä Jumala ja Jumala tahtoo ilmestyä meille tänäkin iltana, vaikuttaa sanansa kautta ja ollaan kuitenkin rukouksen hengessä. Tämä kokous ei ole vain yhden ihmisen, vaan tämä on meidän kaikkien. Niin meidän kuuluu rukoilla ja pyytää Jumalan ilmestymistä. Ja mä uskon, kun me yhdessä rukoillaan, yhteydessä on aina se voima. No joo, meillä on täällä ollut tosi hyviä iltoja nämä tiistai-illat. Meitä on täällä jo joku 50, parhaimmilla 60kin. Rukoillaan täällä, on sanan lukemista vähän ja Jumala on ilmestynyt ja vaikuttanut ja se tarkoittaa sitä, kun meillä käy 50-60 ihmistä rukoilemassa täällä, niin se tarkoittaa sitä, että seurakunta on elävä. Ja mä uskon, että tämä tuli tulee leviämään muuallekin, että se valo, mikä meidänkin seurakunnasta tulee, niin mä uskon, että se leviää pitemmälle. Ja se tuli, mikä lähtee, niin se tulikin leviää pitemmälle. Mutta se, että meidän pitää rukoilla, rukouksessa on voima, rukouksessa on sitä tulitusta ja Jumalan sanassa on sitä tulitusta. Et mä uskon ihan siihen, että näinä aikoina Jumala tulee herättämään kansansa uudella tavalla, näkemään sen, että meidän päämäärä on sielujen voittamista ja se tahtoo ikään kuin pukea tänä päivänä meitä kaikkia siihen hengelliseen sota-asuun. Hengen miekkaan, hengen kypärään, uskon kilpeen, vanhurskauden harniskaan, alttiuden kenkiin. Näihin varusteisiin, kun me pukeudutaan, niin mä uskon, että meillä on voittovoima, meillä on voittosaatto, meillä on Jumala, joka on meidän puolella ja silloin kun Jumala on meidän puolella, niin kuka voi olla meitä vastaan? Ei kukaan. Oletko löytänyt? Joo, ihan kohta. No, olen mä löytänyt. No niin. Tämä ei tullut se, mikä piti tulla, mutta... Tämä ei ole ihan helppoa homma. Joskus saan niin murhemielin, tunnustaa mä lankesin. Synti vei mun mukanansa, kun valvoa mä unhoitin. Kuitenkin mun Herra tuntee, rakastaa ja ymmärtää. Omanani, kun tahdon olla, milloinkaan en yksin jää. Toisinaan niin kylmä olen, kuollut kova tunteeton. Kaikki muu mun touhuni vailla, rakkautta turhaan on. Kuitenkin mun Herra tuntee, rakastaa ja ymmärtää. Omanain, kun tahdon olla, milloinkaan en yksin jää. Toisinaan mun pelko valtaa, mieli maahan painuviin, kun hoitaan mä etten yksin käy, Jeesus on mun turvani. Kuitenkin mun Herra tuntee, rakastaa ja ymmärtää. Omanain, kun
tahdon olla. Milloinkaan en yksin jää. Kuitenkin mun Herra tuntee, rakastaa ja ymmärtää omanaan, kun tahdon olla. Milloinkaan en yksin jää. Olkaa siunattuja kaikki. Aamen. Kiitos, Allu. Ja Jumala sua siunatkoon siellä Tampereella. Allukin on sieltä Tukholmasta kuitenkin lähtenyt ja siellä ollaan niin kuin nähty ja oltu tekemisissä. Nyt on sitten Seppo vuoro. Ole Seppo hyvä. Sä voit jotain sanoa kans sitten. No, mun on sanottavaa sen verran, että kaikki on ottanut rukousaiheita ja rukouspyyntöjä ja mä voin kertoa muutaman semmoisen kiitosaiheen. Kuopiossa Aili meni sairaalaan ja siinä oli todettu pahanlaatuinen syöpä ja sitten tuli se 15. päivä, että piti mennä sinne leikkaukseen ja se meni sinne leikkaukseen ja lääkärit oli tekemässä sitä operaatiota siellä, niin siellä todettiin, että ei ollut enää mitään kasvia, että se kasvi oli lähtenyt pois kokonaan, että Jumala oli koskettanut ja parantanut. Ja sitten siitä, että yksi vaimon veli oli sairaalassa tuolla Turengissa ja sillä oli aika laskettu ja se oli uskoton mies, ei ollut päässyt pelastukseen sisälle ja miten ollakaan sitten, niin Jumala johdotti Ossin sinne 2-3 päivää aikaisemmin ja tämä kyseinen henkilö sai antaa elämänsä Jeesukselle. Sai tehdä parannuksen semmoinen kaveri, mikä oli kova liikemies, oli paljon mennyt ja joka puolella soutanut ja mennyt ja vähän hymähteli aina sille, kun me todistettiin. Se näki, että me ollaan vähän heikkoja aina ja välillä langetaan ja kaudutaan. Ja kuitenkin Jumalan armo on meissä ollut suuri. Se on antanut meille anteeksi ja tänä päivänä saadaan seisoa tässä. Ja se sai kohdata sen samaa. Se sai voittajana ylittää tuon maalilinjan ja se on kaikista tärkein tänä päivänä tässä ajassa. Ei tiedä, milloin tästä ajasta lähdetään ja milloin nukutaan. Nyt on vissiin 2 viikon aikana vai 1,5 viikkoa, niin 3-4 ihmistä menehtynyt. Ja kaikki on kuitenkin ollut läheisiä ja tuttuja. Ja et kyllä se vaikuttaa ihmisen elämässä. 402. Olisit käyttänyt näitä. Oi, auta Jeesus. Oi, auta Jeesus, tiellä kilvoituksen, niin että kerran voiton perisin ja läpi myrskyävän elon meren satamaan turvattuun mä saapuisin. Ja läpi myrskyävän elon meren satamaan
hattuun mä saapuisin. On monta vaaraa tiellä vaanimassa, ja monta kiusaa matkaajalla maa. On vihollinen houkutuksinensa, valmiina turmioon mua johtamaan. On vihollinen houkutuksinensa, valmiina turmioon mua johtamaan. Mä luotan Jeesus alkamasi työhön, ja sulle annan itsein kokonaan. Sun valos loistaa synkimpäänkin yöhön, ja viitto tietäin ikikunniaan. Sun valos loistaa synkimpäänkin yöhön, ja viitto tietäin ikikunniaan. Siis kiitos Jeesus, kanssasi saan kerran. Mä juhlaan suureen loppumattomaan. Saan siellä laulaa ylistystä Herran vapaana tai steluista synnin maa. Saan siellä laulaa ylistystä Herran vapaana tai steluista synnin maa. Kuuluu, nyt kuuluu. Joo, kiitos Jeesukselle. Joo, tuosta mistä Kake äsken kertoi, niin se, että tämäkin mies sain kunnarilta kuulla sen, että se ei ollut helposti ottamassa vastaan Jeesusta omaa elämää, että ei ottanut niin kuin miksikään, mutta kaikille meille tulee se oikea kellonaika, mutta meidän ei pidä luottaa aina siihen, että ryövärin kuolemaa. Vaan sen takia meidän on parempi ottaa se hyvänä päivänä, silloin kun nyt jos sanotaan näin, nyt on pelastuksen päivä. Mutta huomisesta me emme tiedä. Ja kuitenkin kunnari soitti mulle ja pyysi, että mennään rukoilemaan hänen veljen puolesta. Ja siellä kysyttiin sitten vielä hältä erikseen ja kerroi hälle, niin kuin, miten paljon Jeesus rakastaa ihmistä ja halajaa ihmisen henkeä kateuteen saakka, niin siinä kysyttiin se viimeinen kysymykset, niin saatiin kuitenkin sitten, kun sanoi tälle miehelle, että nyökkää päällä mulle näin, että haluatko ottaa vastaan Jeesuksen pelastajana. Ja hän nyökkäsi päällä ja siinä julistettiin täydellinen voittovoima. Eli hän meni pelastajana kuitenkin perille, mutta meidän muiden ei tarvitse luottaa tähän, vaan tänä päivänä, jos kuulet Jeesuksen äänen, niin ota tänä päivänä vastaan, hyvänä päivänä. Kiitos Herra siitä, että saamme tänä iltana tulla tässä ja nytten Herra seurakuntana ja
siis rukoilla, Herra, sinun puoleesi ja kääntää sinun puoleesi sillä tavoin, Herra, että sinä olet ottanut hallinnan vallan. Ja kiitos, että sinä annat voitelun tässäkin hetkessä palvelijallesi, joka tulee palvelemaan. Henkalle, Herra, että se sana, minkä hänellä on sydämellä, minkä hän on saanut sinulta. Kiitos, Herra, että se saa tänä päivänä nostaa meitä. Se saa uudistaa meitä. Se saa antaa jotakin uutta meidän elämään. Siunaa ja voitele tuo sana. Sinun sanasi ei tyhjänä palaja. Me kiitämme tästä illasta. Me kiitämme siitä, mitä sinä tulet eteenpäin tästä antaa. Jeesuksen nimessä. Aamen. Ole hyvä, Henkka, tule. No niin, täällä on ollut hyvä ilta ja mä oon kokenut tässä Jumalan läsnäoloa ja eritoten kosketti tuo kakelaulu. Siinä oli Jumalan läsnäolo ja siinä oli Jumala henki. Siinä oli koko sanoma, mitä me tarvitsemme. Noustaan ylös ja ollaan tässä rukoillaan. Me en halua pitkään tässä puhua, vaan mä haluan, että Jumala saa puhua ja hänen henkensä saa koskettaa nyt meitä tässä. Ja että me saamme kokea läpimurron tässä viimeisessä tilaisuudessa tänä iltana. Ja me emme tiedä huomista päivää, että tuleeko meille huomista päivää sitä kello 11 kokousta, mutta tänä iltana Jumala on antanut meille tämän. Hallelujaa, hallelujaa. Taivaallinen Isä, kiitos sinä näet tämän loppuillan tänä iltana. Herra, sä näet, että sinun palvelijasi, Herra, on aika tyhjä, mutta kiitos, että Jumala, sä olet täynnä jotakin. Kiitos, sinun sanasi on elävää, se on voimallista. Kiitos, se saa olla tänäkin iltana tässä loppuhetkessä semmoinen pyhän hengen niin kuin nuoli, Herra, meidän elämäämme tuohon loppuhetkeen. Hoida meitä loppuhetkessä, Jumala, ja anna meidän tuntea, että me heittäydymme, Jumala, sinun läsnäoloosi, sinun kirkkauteesi. Puhu, Jumala, profeetallisessa voitelussa. Anna oikein semmoista papillista voimaa tähän tilaisuuteen, niin että me koemme Jumala maailman jotakin, että henki se on, joka tekee eläväksi. Hallelujaa. Sevrejemastavai. Kiitos Jumalan poika, mitä sinä teet tänä iltana tässä hetkessä. Kiitos Jeesus, että sinä olet meidän keskellämme. Isän, pojan ja pyhän hengen nimessä. Aamen. Istukaa, olkaa hyvät. Kuinka monet teistä koitte tänä iltana, että Herra oli meidän keskellämme? Koskettiko Jumala teitä tänä iltana? Kiitos Jumalalle. Sinä, joka et ole vielä saanut kosketusta Jumalalta, niin uskotko, että tänä iltana vielä Jumala haluaa ilmestyä sinun kohdalla ja haluaa parantaa sinua ja haluaa, että sinä tulet haurasta ulos. Oikeastaan mulla on sanoma, että nyt on aika herätä nukkuvasta tilansa ja kuolleesta tilasta. Nyt on aika, että haurat aukenevat sinun elämäsi kohdalla, että sä saat kokea läpimurro tänä iltana Jeesuksen nimessä. Luen Jumalan sanan kohdan tähän täältä Johanneksen evankeliumin 20. luvusta ja siitä eteenpäin. Jeesuksen nimestä jakeesta 11. Maria seisoo haudan edessä ja itkee. Kun hän näin itkee, kurkistaa hän hautaa ja näkee kaksi enkeliä valkeissa vaatteissa istuvan, toinen on pääpuolessa, toinen jalkapuolella, ja missä Jeesuksen ruumis oli maannut. Ja sitten hän sanoo tällä tavalla tähän loppuun. Jeesus sanoi, vaimo, mitä itket, ketä sinä etsi? Tämä luulee häntä puutarhuksi ja sanoo hänelle, Herra, jos sinä olet kantanut hänet pois, sano minulle, mihin olet hänet pannut, niin minä otan hänet. Ja Jeesus sanoi hänelle, Maria. Tämä kääntyi ja sanoi hänelle heprean kieleen, rapuuni, se on opettaja. Aamen. Aamen. Tässä on sanoma meille tänä iltana Jumalan maailmasta. Koin hyvin voimakkaasti, kuinka pyhä henki laski se mun sydämelle, että täällä on joku ihmiset tai tilanteissa, jotka olet ikään kuin joutunut semmoiseen elämän tilanteeseen, että miten tästä tulla ulos? Miten päästä tästä elämän tilassa? Minä olen aivan kuin kuolleessa tilassa. Miten minä Jumalaan pääsen täältä ulos? Sinä et pääse millään muulla tavalla kuin Jeesuksen voimalla. Vain Jeesus on vastaus tänä iltana tähän loppuhetkeen sinun elämään. Sillä Jeesus tahtoo olla sinun vapauttaja, sinun Herrasi.
Tässä puhutaan meille Mariasta. Hän oli Magdalan Maria, juutalainen nainen. Ja hän on siellä kuule koki sellaisen hetken omassa elämässä, että miten tästä selvitä eteenpäin. Nyt haluan jotakin sanoa sinulle, että palataan muutamia päiviä taaksepäin, 3 päivää. Ja siellä kerrotaan, kuinka siellä Kolkatan ristillä on joitakin ihmisiä. Ja siellä kerrotaan, siellä on roomalaisia, siellä on juutalaisia, siellä on kreikkalaisia, siellä on monen maan ihmisiä, siellä on Jeesuksen äiti. Ja he ovat siellä katselevat Jeesusta, kuinka hän on ristillä. 2 muuta ihmistä on siinä ryöväri toisella puolella. Ja ystävät, siinä kerrotaan, että Maria on myös tuossa paikalla. Nyt kun hän katselee siinä Jeesusta, omaa mestariansa, miestä, joka oli aikaisemmin muutama vuosi sitten tullut tämän Marian elämään. Raamattu kertoo niin raakan tilanteen tästä naisesta. En tiedä, oliko hän tuommoinen 20-25 ikäinen nainen, mutta Raamattu kertoo, että tämä nainen oli sirottu. Ja hän oli syntisessä elämän tilanteessa ja nyt oli toivoton tilanne hänen elämässään. Ja tuossa tilanteessa hän kohtaa, tulee kohokohta tämän naisen elämään. Jeesus tulee ja vapauttaa tämän naisen. Raamattu sanoo 7 riivaajasta. Niin onhan se jotakin valtavaa, kun Jeesus koskettaa tuota naista. Hän pääsee kokemaan vapauden, kokemaan syntien anteeksi, antamuksen tuossa hetkessä. Nyt hän katselee siinä Jeesusta Kristusta. Hän ei voi uskoa, että hänen mestarinsa on tuolla Kolkata. Hän ei voi tajuta sitä, että voiko tämä olla mahdollista, että Jeesus, joka kaikki tiesi ja kaikki hoiti ja kaikki teki niin kuin hän halusi. Mutta nyt oltiin tultu tilanteeseen, että hän katselee siinä omaa mestariansa, Jeesusta Kristusta. Hän ei usko silmiään. Ja sitten varsinkin, kun Jeesus sanoo, se on täytetty ja antaa hengensä, hän ei voi uskoa korviaan, voiko tämä olla totta, että Jeesus, Jumalan poika, kuolee tuossa ristillä. Ystävä, tuossa hetkessä lasketaan valtava pimeys tämän naisen elämään. Hän kokee semmoisen valtavan kiven oman elämässä. Hän kokee, ei ainoastaan Jeesus anna henkeänsä siinä, vaan hän kokee itse tuossa hetkessä, minä kuolin. Hän kokee, kuinka hengellinen elämä viedään hänen elämästään pois. Ja tiedättekö, mä koen hyvin voimakkaasti tänä iltana. Sinäkin olet ollut lähellä Jeesusta. Mutta sun elämääsi on tullut sellaisia tilanteita. Jeesus vapautti sinut eräänä päivänä. Mutta tuli elämän tilanne, kun sinä näit, että aivan minun Jeesukseni on kuollut. Ja sä olet jotenkin joutunut kauaksi. Ja nyt sun sisäinen elämä huutaa tällä tavalla. Minä olen kuolleessa tilassa, Herra. Mitä tästä eteenpäin? Että minä olen kuolleessa tilassa. Mitä, Herra, voidaan tehdä tästä elämästä eteenpäin? Ja hän kokee siinä hetkessä, että uskon elämä, hengellinen elämä, kuolee tuossa hetkessä. Oi rapre santo, gloria laba santo. Hallelujaa Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus, hallelujaa. Tiedättekö, kyllä se näin on, kun me joudumme elämässämme sellaisiin niin kuin taisteluihin, kun tulee sellaisia koettelemuksen hetkiä meidän elämään, ihan niin kuin uskovaisinakin. Niin siinä hetkessä me koetaan, kun risti rupeaa painaa, ristin varjo tulee meidän elämäämme. Silloin se kysyy hintaa meiltä. Tuossa hetkessä, haluanko minä ottaa tuo ristin ja kantaa sitä? Tiedättekö, se on joskus raskas, se on joskus vaikea, se on joskus itkua. Mutta ystävät, monta kertaa me koemme elämässämme tällä tavalla, että se risti painaa niin paljon, että mä koen, mun täytyy ikään kuin jättää, Herra. Minusta ei ole tästä eteenpäin. Minä en jaksa, Herra, taistella. Ja tiedättekö, Raamattu sanoo korintolaiskirjeessä 3 luvussa jakeessa 11, ei ole muuta perustusta pantu, mikä on pantu, ja se on Jeesus Kristus. Mutta katsokoon kukin, huomatkaa mitä sanon, katsokoon kukin, kuinka sille rakentaa. Painaako tänä päivänä risti sinun elämääsi? Ehkä sinä koet,
jotakin, että mä olen niin väärin ymmärretty ihmisistä. Joskus jotakin sairauksia tulee mun elämäni. Voiko tämä Jumala olla sinusta? Voiko Herra, että mä koen joskus elämässäni katkeruutta? Minä olen pystynyt antamaan anteeksi niille, jotka ovat minua vastaan rikkoneet. On tullut niin läheltä Jumala, että se on vienyt mun elämäni sillä tavalla, että Jeesus, mä oon joutunut antaa elämässäni periksi. Mä olen aivan kuin kuolleessa tilassa. Sun sisäinen elämäsi on kuolleessa tilassa. Ja sen takia Jumala henki sanoo tänäkin iltana, ei ole muuta perustusta sun elämässä. Vaikka näitä vaikeuksia tulee ja niitä tulee meidän elämäämme. Mutta ystävät, ei Jumala tahdo, että me menetämme näkökykymme Jeesukseen. Ei sitä, että me olemme kuolleessa tilassa, vaan että me nostamme Kristukseen katseemme. Hän on, tästä voidaan selvitä, tästä voidaan nousta, tästä voidaan mennä eteenpäin. Eikö ole näin? Halleluja, kiitos Jumala. Risti on vieläkin, ystävät. Se ei ollut ainoastaan Jeesuksen tappoväline. Se ei ollut roomalaisten kidutuspaikka, tuo risti, vaan se on tappoväline meidän vanhalle elämälle. Se täytyy, ystävät, jäädä vieläkin sinne ristille meidän vanha elämämme. Se ei saa kummitella meidän elämässämme. Sillä Jumala tahtoo tänä päivänä, niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, meidän täytyy tänäkin päivänä löytää elämä. Ja elämä ei löydy mistään muualta kuin Kristuksesta. Elämä ei löydy mistään muusta, se on sittenkin ristin tie, vaikka se painaa meidän elämäämme. Mutta se on risti, joka on Jumalan voima sinun elämään. Haluatko sinä, että risti on Jumalan voima sinulle? Että se on sille vanhalle elämälle, että se on kuollut sinun kohdallasi. Jumala sanoo tänäkin hetkenä, pidä niin kuin mä sanoin tuossa, että pidä aina itsesi semmoisella paikalla, että sä voit laittaa sen vanhan elämäsi pois, että se saa se uusi tulla sinun elämäsi sijaan. Halleluja. Ilmestyskirjassa, koen tässä, kuinka Jumala henki puhuu. Ilmestyskirjassa sen 3. luvussa puhutaan Sandrian seurakunnan tilanteesta. Siellä sanotaan, että Sandrian seurakunta, sanotaan tällä tavalla, että sinulla on se nimi, mutta sinä olet kuollut. Sinulla on se nimi, mutta sinä olet kuollut. Sinne seurakuntaan oli tullut jotakin sellaista, joka tahraas vaatteet. Se vei ikään kuin pikkuhiljaa se seurakunnan tilanteen. Nyt sinä et voi sanoa, että se oli seurakunta. Tiedätkö, sinä olet temppeli, jossa Jumalan henki asuu. Sinä olet yksi seurakunta. Tämä, että me katselemme, ollaan täällä seurakunnan sisällä, tämä on meidän kotimme. Täällä meitä hoidetaan, täällä meitä siunataan, täällä meitä keskustellaan asioista niin, että lapset pääsee kasvamaan. Täällä on yhteinen isä ja se on Jumala. Täällä tullaan kohtaamaan häntä, veljeä, sisaria, uskovaisia ja yhteisestä uskosta me rakennumme. Mutta ystävä, sinä olet seurakunta, sinä olet temppeli, missä Jumalan henki asuu. Ystävä, mä haluan kysyä tänä iltana, mitä Jeesus löytää, kun hän astuu sinun temppelisi tänä iltana? Onko siellä kuolleita luita? Onko siellä kuollutta elämää? Vai elääkö ristiin naulittu Jeesus? Vai onko hän vielä ristillä ja hauralla? Tiedättekö, monien kohdalla Jeesus pitäisi huutaa uudelleen ulos haurasta. Uudelleen pitäisi Jeesuksen nousta ylös kuolleista monien kohdalla. Miksi? Sen takia, kun me ihmisenä, me näemme vaan määrätyt asiat. Mutta tiedätkö, Jumala henki haluaa mennä syvemmälle, pintaa syvemmälle. Hän haluaa herättää meitä, sillä liian paljon on meidän temppeleissä sellaista, joka ei ole Jumalan tahtoa. Liian paljon semmoista kuollutta, liian paljon, tiedättekö, me ollaan semmoisissa määrätyissä asioissa ja me toivotetaan vaan, että kyllä tämä tästä. Mutta tiedätkö, sinä joudut oman temppelin puhdistamaan. Sitä ei puhdista kukaan ihminen.
Sinä joudut sanomaan, että Jeesus, älä ole ristillä kuolleena minun edessäni, että ei minun hengellin elämä ole kuollutta, vaan että minä olen Jumala hengessä, sillä henki on vain se, joka eläväksi tekee. Koska sinä viimeksi täytyit tällä hengellä, pyhällä hengellä ja tulella omassa elämässäsi? Oletko sinä janonut tätä, Jumala rakas, henkesi tekee minun eläväksi? Oletko oikein itkenyt, rakas Jeesus, minen päästä ennen kuin sä siunaat minun elämäni sillä tavalla, että mä pääsen elävien kirjoille, että mä pääsen tätä hautausmaalta pois. Siellä on vain hiljaisia poikia ja tyttöjä. Tiedättekö, siellä missä Jeesus liikkuu, siellä on elämä. Sillä Jeesus on itse elämä. Hän on elämä tänäkin iltana. Hän liikkuu tässä temppelissä, tässä Jumalan korissa, tässä huoneessa. Mutta hän kolkuttaa sinun temppeliisi tänä iltana. Mitä sinne kuuluu? Miten sinä voit tänä iltana? Oletko sinä katkera? Oletko anteeksi antamaton? Onko tämä tuonut sulle kuolleen tila? Oletko tehnyt vääriä ratkaisuja elämässä, mutta et ole tehnyt parannusta niistä? Nämä vie kuolleeseen tilaan. Sinun onnesi ei ole silloin olla Jumalan lähellä. Sä olet kuolleessa tilassa. Ystävät, tiedätkö, kuollut rupeaa haisemaan, se pitää haudata. Se ei saa olla kauaa maan päällä. Meidän täytyy ymmärtää, tummat ja vaaleat. Kuollut on kuollut, mutta elävä on elävä. Jeesus haluaa, että me saamme kokea, että se on henki, joka nostaa vieläkin meidät elämään. Siitä tilasta, missä sä voit kokea puutostautia, missä sä voit kokea, että Herra, minä en voi antaa niille ihmisille anteeksi. Minä en voi, Herra, tehdä sitä. Minä elän tässä ja minä olen tässä sopassa. Mutta niin kauan olet sinä sopassa, ystävä, ja kuolleessa tilassa, ennen kuin sinä teet parannuksen siitä. Sitä ei voi kukaan nainen eikä mies tehdä sun puolesta. Sä joudut henkilökohtaisesti menemään itseesi ja tekemään siinä hetkellä parannusta. Tämä Sandrian seurakunta koki, oli tullut jotakin, mikä vei kuolleeseen tilaan. Vaatteet oli tahraantuneet. Miten te ymmärrätte tämän, jos on puhtaat vaatteet ja siihen tulee tahdoja? Tässä puhutaan meille sellaisesta asiasta, että on joku tärkeä asia. Nämä seurakunta oli viety jotenkin, että se oli tahdaantunut. Sinne oli tullut sellaisia syntejä, joka vei kuolleeseen tilaan. Tiedättekö, synnin palkka on kuolema. Sä voit puolustella niitä, mutta sen palkka on Raamatun mukaan kuolema. Ja se ei riitä. Se vie eräänä päivänä ikuisesti ero Jumalasta. Sen tähden meillä on vielä huuto Jumalan maailmasta. Heräjä sinä, joka nukut, että Kristus saa sinua valaista. On tullut aika herätä sydämestä, että tämä kuollut oire lähtee, tämä hautausmaa elämä meidän elämästämme pois. Älä ole siellä hautausmaalla. Sinne ei tuoda, kuuleko, omaiset kukkia korkeintaan. Mutta Jumala tahtoo tuoda jotakin, tuoda pois sieltä meidän elämämme. Tahtoo muuttaa sinun ja minun elämääni. Halleluja, te monet, sanoo Jumala henki, te teette kyllä mielessänne parannusta. Mutta te ette koskaan hylkää niitä asioita. Sen takia te joudutte tilanteisiin, että te koe vapautta, ettekä elämää, eikä henki tee eläväksi. Tiedättekö, mieleeni tulee tuhlaaja poika. Hän oli siellä kaukalossa sikaloissa. Kun hän on siellä, hän tekee siellä mielenmuutoksen, että siellä isän luona. Minä teen nyt tässä selvityksen. Minä lähden sinne isän luo. Mutta huomatkaa, mielen alueelta tehtiin vasta mielenmuutos, eli ratkaisu. Mutta parannusta ei tapahtunut ennen
Ennen kuin hän käveli sinne isänsä luokse, kuinka pitkä matka siitä oli, ainakin oli se, että meni mies itseensä. Uskalti ottaa ja mennä itseensä. Hän tajusi, minä olen kuollut. Minä olen täällä sikojen lätäkössä. Minä tuoksun täältä pahalta. Mulla on pahat huonot vaatteet päällä. Rääsy. Oli tahraantunut mies. Mutta niin kauan, en tiedä kestikö päivän, kestikö viikon, kestikö kuukauden. Mutta eräänä päivänä hän on isänsä luona. Hän on siellä. Ja tiedättekö mitä tapahtuu siinä hetkessä? Siinä kohtaa otetaan ne rääsyt vasta pois. Siinä tapahtuu parannus vasta. Siinä pannaan puhtaat vaatteet ja sinetti sormus tämän miehen elämää. Ja viedään juhlapöytään. Ystävät, me voimme tehdä ratkaisuja monet, mutta parannus pitää tapahtua. Parannuksen soveliaita hedelmiä täytyy tapahtua. Ennen meidän täytyy laittaa synti pois. Meidän ei saa puolustella sitä, eikä hyväksyä sitä, koska se on tästä maailmasta, se on saatanasta. Se ei ole Jumalasta. Se ei ole Jumalasta. Sillä synti, se vie meidät eroon Jumalasta. On tullut aika, ystävät, älkää puolustelko. Älkää niin kuin, pitäkö sitä semmoisena, että no voin mä vähän tähän. Älä tee sitä. Kuule sä pikkuhiljaa tahraat omat vaatteesi. Ja sä oot kohta siellä sikalossa. Sä olet siellä kaukalossa. Ja sekä ei riitä, tulee kuolema. Se eroittaa sinut elävästä Jumalasta. Ei me voida leikkiä näiden asioiden kanssa. On tullut aika, että me tulemme ulos haurasta. On tullut aika, että me teemme parannusta ja parannuksen soveliaita hedelmiä. Tämä on nyt parannuksen saarna, että meidän sydämemme heräisi näkemään, missä ajassa ole. Veli sanoi, että olemme niin kuin pimeän ajan keskellä. On niin pimeää tänä päivänä, että me emme näe, niin kuin koe sitä, että miten pimiässä hetkessä me olemme. Oi elävä Jeesus, hallelujaa. Monet puolustelevat tänä päivänä ja selittelevät monia asioita. Nyt ei auta selittelyt. Nyt ei auta selittelyt. Ei auta, että sinä sanot, että tuo toinen tekee minulle tällä, että mä oon tässä tilanteessa. Sinä joudut meneen, ystävä, itseesi. Niin on minäkin joutunut tekemään parannusta. Jopa seurakunnan edessä olin eräänä päivänä, kun kerroin asioita, että minä olen näissä ja näissä tehnyt väärin. Vaikka ne oli toteutettu seurakunnan keskellä, että kaikki näki sen hyväksi. Mutta tiedättekö, mun sisäinen elämä huusi, täytyy tehdä parannus hyvienkin asioiden keskellä. Se mikä painaa, niin laittakaa sekin pois. Laittakaa sekin pois, mikä painaa. Älkää selitelkö niin paljon niitä. Ja älkääkä puolustelko niitä asioita. Vaan uskaltakaa, niin kuin tämä tuhlaaja poika, mennä itseensä. Ole sen verta mies ja nainen. Tule keskeltä lattia. Ja sano, Herra, tässä olen tehnyt virheen. En halua puolustella. Minä olen, Herra, tässä heikko. Minä olen langennut näissä asioissa. Mutta minä haluan nousta. Ja minä tiedän vain yksi, joka voi nostaa minut tästä kuoleman tilasta. On yksi ainut Herra ja valtias, joka sanoo, minulla on valta muuttaa sinut. Niin kuin minun elämäni tulee yhtenä iltana, Jumalan henki tulee sinne ja Jeesus näyttäytyy minulle. Sano, minulla on valta henka muuttaa. Ei mua muuttanut ihmiset, ei omaiset eikä vieraat. Ei lääkärit eikä psykiaattorit, ei lääkkeet, ei mitkään. Tänä päivänä, tiedättekö, me leikitään liian paljon, me ollaan niin lääkkeitä ja aineiden vaikutuksissa. Me yritetään sillä rauhaa elämäämme, mielen alueelle, mutta lääkkeet ei auta. Parhaammakas psykiaattorit ei voi tehdä sellaista leikkausta sinun elämääsi, että se otetaan se kuolema pois täältä. Ja se synti. Siihen tarvitaan Jumalan poikaa, joka sanoo, minä olen ylös noussut ja minä elän. Minulla on avaimet. Minulla on ne avaimet tässä ja minä voin avata
sinun elämäsi haudan. Minä voin tulla sinun elämääsi. Minä voin muuttaa sen. Onko tämä liian kovaa puhetta? Ystävät, Jeesus, mä tuun meren toiselta puolelle. Jumala antoi mulle sanoman. Julista tämä. Vaikka se olisi sinun viimeinen sanomasi. Mutta ystävät, minä kuuntelen ennen Jumalaa kuin ihmistä. Minä en halua olla korvasyyhy puhuja. Mä haluan suoraan, että se leikkaa miekka joskus sisimpää. Että se koskettaa meitä. Ja sinä lähet ehkä suuttuneena, mutta sä voit muuttua. Sä voit muuttua. Sä voit tulla pimeydestä elämään. Sinä voit kokea, minä rupean elämään. Se rupesi niin vaivaamaan se miehen puhe, tai pyhä henki oli siellä. Se pyhä henki ei antanut lepoa eikä rauhaa minulle. Se huusi ulos, ulos, haurasta. Joo, Jeesus rakas. Meitä ravistellaan. Jumala ravistelee meitä. Joskus Jumala ravistelee meitä sillä tavalla, että herätkää nyt kun on aika. Sydämet täytyy, ystävät, vielä avautua, ellei se avaudu. Ja koetaan tällä tavalla, että jos Jumalan ääni lakkaa jonkun ihmisen kohdalla, minä olen nähnyt niin monta kertaa, kun Jumalan ääni ei enää huuda ulos haurasta, kuolleesta tilasta. Se ihminen jää sinne ja armon käsi vain otetaan pois ja hän menee ajasta ikuisuuteen. Olen lähnyt omia kavereitani niin paljon, joka on rinnalta lähtenyt 1-2 ajasta ikuisuuteen. Ystävä, aika ei odota ketään, muista aina tämä. Nyt on otollinen ilta. Nyt on pelastuksen ilta. Nyt on sielujen pelastuksen ilta. Aika nousta kuolleesta tilasta. Nähdä oma raarollisuus, likaisuus, tämä vaatetus, mikä on, älä selittele enää. Sano Jeesukselle, minä olen tämä ihminen, minä olen tämä mies, joka olen tehnyt väärin. Minä olen tehnyt syntiä, mutta siihen voi tulla pyhä henki vain, joka sanoo, sinä tunnustit, sinä kerroit sen ja sinä hylkäsit sen. Ja silloin tapahtui laupeus. Silloin tuli armo. Silloin tuli Jeesuksen veri ja puhdisti minut. Voi Jumala rakas, orassaki paralavantoresta, provisi pretsna ja stavraja, velastorosnalo, halleluja. Kyllä on mahtavaa, kun Jeesus on täällä. Ei niin mahtavaa, kun Henkka on tässä. Vaan kun Jeesus on täällä, kun pyhä henki on täällä. Pyhä henki on muuten täällä. Hän on sinua lähellä. Hän on sinua lähellä. Hän ottaa tämän temppelin ja juttelee sinun kanssa. Mä muistan aina, kuulkaa, kun kerran pyhä henki tuli, kuule oven läpi ja kosketti tohon noin. Se oli joku sellainen puhe, tiettekö? Mä koin, että hänen vapaus tuli. Pyhällä hengellä on avaimet. Kirkastaa Jeesus. Halleluja. Tämä nainen, Maria Magdalena, hän kokee siinä elämässä, minun herrani oli kuollut. Mutta tiedättekö, en tiedä, 2-3 päivää ja 2 yötä sellaista tuskaa, tuleeko ne takaisin ne riivaajat, tuleeko ne syntivoimat minun elämääni takaisin, joudunko minä taas tonne maailman touhuihin. Hänellä on huoli ja hätä omasta sielustaan. Tämä meillekin pitäisi tulla, hätä sielustamme. Missä minä vietän tämän iankaikkisuuden, kun minä täältä lähden? Tämä nainen kokee siinä, tuleeko ne takaisin. Ja kuule, kyllä ne tulee takaisin, jos ei me varjella itseemme. Ne tulee vielä pahemmin takaisin. Mutta tiedättekö, tämä nainen, silloin niin kuin semmoinen ikävä, semmoinen kaipuu. Raamattu kertoo, aamu yöstä hän lähtee hauralle.
mihin Jeesus oli haudattu. Ja hän siellä itkee tuolla haudalla. Kyllä se näin on, ystävät. Joskus meidän pitää vain yksin kulkea se haudan matkakin. Yksin me joudumme itkut itkemään. Vain on joku, joka näkee, niin kuin tämäkin nainen. Sitä valvottiin, sitä elämäntilannetta. Nähtiin se pieni, itkevä nainen. Hän näkee sinutkin. Sinä, joka itket omaa elämääsi. Missä minun Jeesus on? Missä hän on? Onko hän kaukana? Vai onko hän kuollut? Onko hän haudassa? Vai sinä voit vastata siihen? Mutta taivas valvoo, halleluja, pienen ihmisen elämää, tyttöä ja poikaa. On Jumala, joka valvoo elämän tilanteita ja asioita. Pienen ihmisen itkut otetaan huomioon silloin, kun ne tulee sydämestä, että Jumala, jotakin täytyy tapahtua. Minä en anna periksi tälle asialle. Minun täytyy löytää uudelleen Kristus. Habraissakolo ratsialavari, Jeesuksen nimessä, sinä olet löydettävissä, sanoo Jumala henki. Sinä löydät hänet, jos sinä lähdet yksin, et sinä voi ottaa ketään mukaasi. Itke itkusi yksin, mutta taivas valvoo sinun elämääsi. Ja tiedättekö aamuyöstä, kun yö on kaikista kovemmalla, yhtäkkiä tapahtuu toinen ihme tämän naisen elämässä. Ja se on ääni, joka sanoo, Maria, niin olihan se sellainen sanoma tälle naiselle, kun Jeesus tulee ja hän sanoo nimeltä sinun nimesi. Niin tiedättekö, silloin voit aamu tehdä jotakin tuloa meidän elämään. Mitä se tekee? Tulee toivo. Toivo ei saata häpeään. Vaan tulee toivo, mihin mä voin ottaa kiinni. Ja silloin Jeesus tulee Marian kohdalle. Silloin tuo hautausmaa elämä välittömästi väistyy. Välittömästi on paikalla ylös noussut Jeesus. Hauta on tyhjä. Sanotaan nyt hyvät ihmiset, aamenta. Hauta on tyhjä. Jeesus elää. Elääkö Jeesus sinulle? Elääkö Jeesus tänä iltana sinun kanssasi? Halleluja. Jos hän elää, niin sano hyvä ihminen, että Jeesus on minun Herrani. Aamen. Halleluja. Kyllä on mahtavaa kuukaa, kun kuolema täytyy väistyä. Jeesuksella on avaimet. Hänellä on kuoleman ja tuonelan avaimet. Ja kun hän sanoo, että kuolema ulos, väisty. Niin kuule, täytyy totella, siellä on suurempi Herra takana. Sellainen Herra, joka voitti sen kuoleman. Halleluja. Sinun ei tarvitse olla kuolleessa tilassa, vaan sinä voit elää ja pomppiakin välillä sanoa halleluja. Kyllä Jupiteraa Jeesus. Halleluja. Kiitos Jeesus, että olet täällä. Abrasabrosairia. Kiitos, että Jeesus toimii tänä iltana täällä. Halleluja. Tämä nainen sai kokea, minun Herrani elää. Ja tiedättekö, Raamattu kertoo, kun hän on eräänä päivänä Öljymäellä, noin 5000 näkee, että hän elää. Ja mä kerron huomenna siitä sitten lisää. Mutta nyt noustaa ylös. Halleluja, halleluja. Mahtavaa. Kiitos, että sä oot Jeesus täällä. Maraisepa jetsnavat santoloria. Hiljennytään nyt kaikki, että Jumala henki liikkuu täällä. Jätetään kaikki turhat touhut nyt pois. Jeesuksen nimessä. Kuolema täytyy nyt väistyä tänä iltana, monien kohdalta. Halleluja. Halleluja, kiitos, sateella vai kelastantu. Lähde paikaltasi tuleen tänne, joka koet, minä tarvitsen kohtaamista, että Jeesus sanoo minun nimeni. Mä haluan elää tänä iltana. Täällä on joitakin, joita Jeesus haluaa tänä iltana myös parantaa. Kiitos Jeesus. Täällä on joku nainen. Aamen. Pyhä henki puhuu.
Jeesuksen nimessä. Katso, sinä olet ollut nainen, joka olet palvellut jopa minua. Olet laulanut monia taivaslauluja minun kunniaksi, mutta nyt sinun laulusi on muuttunut. Elävä Jeesus, Jeesus haluaa ilmestyä sinun elämästä, haluaa, että se kuollut väistyy sun kohdaltasi. Hallelujaa. Jeesuksen nimessä, tulkaa tänne eteen te, jotka kaipaatte nyt muutosta elämäänne. Haluatte, että Jeesus elää teidän kohdalla. Halleluja. Täällä on, Jani, tuletko tänne ja vanhimistoveljiä ja tuletko rukoilemaan, Jani, tähän vielä. Ja sitten me siunataan teitä henkilökohtaisesti. Huomenna sitten kello 11 on se kokous täällä, että tulkaa mukaan, mulla on sanoma siihen kokoukseen. Siis Pyhä Henki on sen antanut. Aamen. Kiitos Jeesus. Joo, tuolla pyydettiin myös tuolla netissä sairaiden puolesta paljon sairautta ja mitä muuta. Uudistumista perheisiin ja lapsien puolesta ja näin poispäin. Kiitos Jeesus. Herra, me tuumme sinun kasvojen eteen, Herra. Ja tämä sana on, Herra, pysäyttänyt, Herra, meidät. Ja kiitos, Herra, että saamme rukoilla, että se sana saa tulla elämäksi meidän elämäämme, Herra. Ja saamme tulla hautausmaalta eläväksi, Herra. Kiitos Jeesus siitä, mitä sinä olet tänään, Herra, meille sanasi kautta puhunut ja kutsut meitä, Herra, läheisyyteesi. Kutsut meitä, Herra, parannuksen tekoon lähelle, Herra, sinua. Kiitos, Herra, että vedät meitä armossasi puoleen niin, että saamme, Herra, kohdata sinut. Kiitos, Herra, että saamme kohdata, Herra, sinut tänä iltana. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Herra. Kiitos, Herra, mitä teet meidän sydämissä, Herra. Kiitos, että kuolema joutuu väistyä, Herra, ja sinä tulet tilalle, sinä olet elämä. Jeesus, sinä elät meidän elämässämme, Herra. Kiitos, Jeesus, mitä teet Jeesuksen nimessä. Joo. Otetaanko ne rukousaiheet vielä? Joo, ne. Joo, mitä hän sanoi? Joo, kiitos, Herra, siitä, että sinä näet tuolla netissä näitä, jotka sairauksia. Kiitos, että saamme tässä ja nyt julistaa täydellistä terveyden voimaa näiden sairaiden ihmisten ylle. Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veren voiman kautta julistan parantumisen voimaa. Julistan veren voittoa. Golgatan veren voittoa. Kiitos siitä, että Jeesus, sinä kannoit synnit Golgatan ristille, mutta sinä kannoit myös sairaudet. Ja me julistamme voittovoimaa sairaiden ihmisten ylle. Jeesuksen nimessä. Kiitos, Herrat, sinä näet, että omaiset rukoilee lastensa puolesta, ilmesty lapsien puolesta, Jeesuksen nimessä, armahda, ole pitkämielinen, pelasta, Jeesuksen nimessä, ilmesty näissä asioissa, sinä näet kaiken, sinä kuulet kaiken, abara sandevere gloria, kiitos, Isä, siitä, mitä tuut tekemään, ja kiitos, että sinä uudistat tuolla ihmisiä, Jeesuksen nimessä, kiitos, Herra, te saavat etsiä parannusta, ja sinä annat siihen voiman, abara Sandevere Clyde, divirisi Clyde varassa prande. Kiitos, Pyhä Henki, mitä teet juuri nytten, Jeesuksen nimessä. Avara Sandevere Clyde, kiitos, että verihaavoisi kautta sinut on parannettu. Avara Sandevere Clyde, vedessä Clay, Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos, Herra, mitä tuut tekemään. Nimessä Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Niin, on rukoiltu, on rukoiltu. Tässä laulaitaan samaan aikaan ryhmä ja näiden laulujen aikana voitte vielä tulla tänne eteen ja täällä on rukousalttari sitten auki koko ajan. Abarassandi vedessä krai. Onko se Leivonen? Leivonen.
huomiseen. Kyynelet silmini saan, luomistyötä katsellessaan. Tiedän luojallensa rakkain on ihminen. Jospa muut olinnun lailla ihminen, turvautuisi täysin Jumalaan. Kun leivonen laulaa luojastani suurestaan, niin valtavasti ihmiskunta rakasti, et uhriks antoi ainoan poikansa. Katselen ikkunastain leivon lentoa kaunistani, onnesta linkkunen laulaa, ei huolia huomiseen. Kyynelet silmini saan, luomistyötä katsellessaan. Tiedän luojallensa rakkaan, on ihminen. Katselen ikkunasta. Vanhan elämäni vain noin uuteen luottaen.
kautta ristin onneni ilon vie. Tehnyt olen päätöksen ja sitä kadu en, vanhan elämäni vaihdoin uuteen luottaen. Kuulin vihdoin totuuden, se vaati muuttumaan. Elämäni malleeseen en tahdon rakentaa. Tehnyt olen päätöksen ja sitä kadu en, vanhan elämäni vaihdoin uuteen luottaen. Kuulin vihdoin totuuden, se vaati muuttumaan. Elämäni valheeseen en tahdon rakentaa. Aamen. Ja me päätämme tähän tämän tilaisuuden ja olette jää huomenna sitten kello 11. Tervetulleita, jatketaan huomenna tilaisuutta, että hyvää kotimatkaa ja Jumala teidän kanssanne.